ryöminyt niin paljon, ettei tuu missotteen. Se tulee tosta vasemmalta puolelta siltaa, juoksee tänne. Ok, mä huudan mikkiin surprise. Kyllä. Kaikki näkee, että se kuoli tänne ja sitten tulee vittu. Mulle ei sillä vittu oo mitään. Sillä on mitään väliä, musta tulee Enää se juoksee ihan suoraan sua kohti. Ei, nyt se lähti vasemmalle. Mä voisin saada. Sä pääset selkään nyt, kun lähdet Sillä ei ole vaivoksi. Nyt yhtään se sprinttaa. Nyt vaan juokset, saat se selässä, ei se mitään näe. Vittu 4 äijää täällä. Yksi juoksee perässä, 3 tsiikaa tältä kukkulalta. Ei se voi selviä hengissä. Jätkä meni. Katanan. Ossi, watch out. Tapa sen jo. Oi vittu. Ihan justiin, ihan justiin. surprise! Mitä sillä on? Oliks sillä mitään? Ei ollu mitään. Ei mitään. Surprise!